Kasperin kypärä haluttiin iso Suomen lippu kylkeen, Mersun logo ja sitten ARAK-palvelun logo myöskin. Sitten mä sain aika lailla vapaat kädet. No toki haluttiin tuo maantiekiitejä tuonne ylös ruutilipusta tulemaan ja sitten muuten sai suunnitella aika vapaasti. Siihen käytettiin myös vähän tuollaista pronssikulta-metallia ja sinihohtoista metallia ja sitten tuonne käytettiin lakassa sitten kahta eri kiiltoa, eli tuommoinen satiinimatta lakka ja kirkas lakka. Se antaa kivaa säväyksen sitten tuohon pintaan. Sillä lailla.